Vittu, mitä tämä sanoo? Sydämen kuolevan tunsi, kun nähdä sen sai. Väärin teit, oi rakkain väärin teit. Tunnelman tunsi, kun sä vittu rakkaan. Otakkaa vaikka voimaa! A few moments later. Pappia. Wow. Pimeä on taivas ja pintajäässä tien. Herra vauhti, hirmun saja. Sitten pinta mitä vittu lie. Tässä on kanssa telttasauna. Joo, sama Tältä päässä tuonne. Mä tiedän, mä luulen, että sä tiedät. Meidän pitää mennä varmaan tuohon. Tietä pitkin. Parkkialueella. Nee. Yhtä hyvin kuin tuolla parkkialueella. No sitä noikin sanoi, että tästä on huudottisia musiikkia, että melkein yhtä. Joo. Sinne terveisiä. Ja tästä tuli siis sellainen, kyllä nyt on vähän kieliposkessa, mutta tästä tuli siis sellainen niin kuin heitto, jota vuosia siitä eteenpäin lähetyksissä heitettiin. Puhuttiin siitä, että käytettäisiin sitä, mä en tiedä, että A, toimiko se, B, laitettiinko sitä oikeasti nilkkoihin tai mihinkään muuallekaan korvataakse. Ja Joona, mutta valitettavasti väärin. Otetaan seuraava soittaja tosta, kämpä siellä. Thank you. Joo. Ei ole vielä näköjään kuumaryhmä tullut paikalle, kun multakin pyydettiin nimikirjoitus.
Ei oo. Pistääks käsijarrukäännöstä veti sillä? Martin? Nyt tier level. Martin Vida on saapunut myös paikalle. Adrian Furmo. Täällä rupeaa olemaan nyt kuumaa ryhmää lisää ja lisää. Ne antoi. Noi aika raju. Thanks. Thank you. Home event, one of the best stages in the world. What did the first pass feel like? Yeah, it feels really cool always to do this stage. I was lucky to do the full length last year, so now this shorter version feels really short for me. But yeah, with a Rally1 car, this stage, with this many people in here, the rallying it doesn't get any better than this. Flag. Can you hold it or what I can find? Yeah. Kiitos. Okay. Kehtatko Sami Sami. Kiitos. Yes. Can you put here in the middle? Thank you. Kalle. Kiitos. Mahtuuko tohon? Tuossa paidan reunaa, siinä on valkoista hyvin. Kiitos. Siihen mestarin vähän erillään muista. Kiitos. Kiitos. Katsotaan. Thank you. Tänne lähdössä ollut tuolla konepelli alla ja sekin oli hälvennyt. Ei muuta kuin kasvuhoito. AT-pisteelle, joten sitten täytyy antaa ihan sen ekstra latausvoita, ja nyt Sami Pajari sitä tarvitsee, sitä suurta tsemppiä tässä kohtaa. Eli tällä hetkellä kärjestä on tekijää jäljessä Sami Pajari, Marko Salminen, joten ihan tutulla meidän iloksi.
very tiny.